vähän ehkä kertoa, että mitä he hyvät tekevät, niin oikeasti konkreettisesti tekevät, koska ei kaikista firmoista niin nettisivun kautta saa selvää, että minkälainen se työympäristö on, mitä siellä oikeasti tehdään. Että siitä näkee, että he valistavat tämmöisiä tuotteita, että heillä on tämmöisiä palveluita, mutta ei sitä niin saa selkeyttä, että minkälaisessa työympäristössä on. Onko se avokonttori, onko siellä paljon ihmisiä, minkälaisia ihmisiä siellä on töissä, onko ne niin työtehtävät siellä hallissa tai jos ei toimistossa pelkästään, ollaanko paljon kentällä. Kaikkea tällaista ehkä, että mikä niin kuin näitä mahdollisia tulevia työntekijöitä voisi kiinnostaa. No tietysti valmistautuu varmaan sillä tavalla, että on selkeästi tiedossa, että minkä alan opiskelijoita, koska tiedän, että on joitakin yrityksiä, jotka saattaa käydä useamman eri alan opiskelijoita tapaamassa, koska ovat sillä tavalla monialaisia. Että tietysti olisi niin kuin tiedossa se, että minkä tyyppisiä opiskelijoita on tulossa tapaamaan ja että mitä heille on tarjota, että onko selkeästi tarjota harjoittelupaikkoja, työpaikkoja ja muuta, että ne olisi selkeästi mietitty, että jos opiskelijat niitä kysyy, niin olisi niin kuin, mitä vastata heille. Siinäkin avointa mieltä, että hyvin harvoin yrityksillä varmaan on semmoista tilaisuutta, että ne pääsee tavallaan niin kuin isosta joukosta valihtimaan tai isoa joukkoa haastattelemaan, niin kyllähän sieltä voi nousta niitä helmiä sitten esille ja lähteä siitä kohdasta, että se on mahdollista, että sieltä löytyy se tulevaisuuden työntekijä sille yritykselle. Tänään on meille tosi hyviä työelämäedustajia mukana, että näkisin, että varmaan he on valmistautuneet ja miettineet just sitä, että minkälaisia asioita on hyvä nuoren työntekijän kanssa nostaa siellä esille ja mitkä asiat on niitä merkityksellisiä ja tärkeitä siinä, että se onnistunut yhteistyö ja työllistyminen jatkossa niin olisi mahdollisimman suksikasta. Juuri tällä niin omasta näkökulmasta just pistää niin kuin ihmisiä mieleen ja niin kuin tuo omaa työpaikkaansa ja niin kuin olla sille vähän niin kuin helpommin lähestyttävä. Ja kertoo niin kuin rehellisesti ihmiselle, että millainen työpaikka on. Ja opastaa siihen niin kuin tulevaisuuteen, että miten kannattaa hakeutua töihin ja miten kannattaa niin kuin käyttäytyä työpaikoilla. Esittää opiskelijoille hyviä kysymyksiä ja pitää aika lyhyenä sen työpaikan esittelyn. Että semmoista niin kuin luentosarjaa siitä omasta yrityksestä ei kannata pitää, että sillä jää nopeasti aika lyhyeksi se itse kontaktointi, että sitten työelämäedustaja sen hyvin osaa sen paljon rekrytoivina, niin voivat sitten antaa niitä tosi elämän vinkkejä sitten siihen. Ne ketkä osallistuu, niin en jokainen tyylillään, mutta toivoisin, että mahdollisimman paljon työnantajat myös tulisi mukaan, että se virkistää ja sitten itsekin pistää ajatellen sitä omaa työntekemistä. Avoimen mielen mukaan sieltä hakemaan uutta verta sinne työyhteisöön, uutta innovatiivisia opiskelijoita ja uutta tietoa, mikä on just ajan tasalla.